niin, hyvää huomenta taas. Olisi seuraavan laulun aika. Tämän seuraavan laulun nimi on tämmönen kuin Yhteys. Tää on aika iso asia kanssa meidän uskovien keskellä, että saavutetaan tämmönen yhteys. Ja mehän ei sitä saavuteta liian itsessämme koskaan muuta kuin joskus lihan tasolla. Voi olla tilanteita, että joidenkin kemiat sopii niin hyvin yhteen, että ne pärjää toistensa kanssa, mutta lihallisen ihmisen ongelma on usein se, että tulee riitoja ja kateutta ja muuta ongelmaa meidän keskellemme, ja ainakin omasta kokemuksesta tietää, että jos ei Jumala saa minussa vaikuttaa, niin toimin monesti yhteyttä vastaan. Mutta Jumalan armosta on saanut vähän edes kasvaa tässäkin asiassa ja oppia huomaamaan, että Jumalalle kaikki on yhtä rakkaita ja hän haluaa, että me olisimme yhtä hänen pojassaan Jeesuksessa. Jeesus on tullut pääksi seurakunnalle ja me olemme hänen ruumiinsa, ja ei me voida olla toisistamme erillämme, jos me olemme hänessä, niin kuin tämä meidän luonnollinen ruumiskin on, että jokainen jäsen toisiinsa liittyneenä toimii yhdessä. Mutta eniten tässä laulussa on tämä sanoma siitä, että kun me kokoonnutaan yhteen, ja niin kuin Raamattu sanoo, että kun te kokoonnutte yhteen, on kaikilla jotakin annettavaa. Ja sitten tämäkin on käsitetty usein niin, että se on semmoinen velvoite, että pitää nyt olla jotakin sitten, kun yhteen mennään. Niin ja sitten ajatellaan, että ei minusta ole enkä minä osaa. Mutta se on todella näin, kun Jumalan lapsi pääsee yhteen toisten Jumalan lasten kanssa, niin pelkästään jo se läsnäolo, että hän tulee hengessä siihen tilanteeseen, niin siinä tulee jo se sana toteen silloin, että on antamassa jotakin. On niin monenlaista, mitä me voidaan antaa. Ja moni asia on toisten silmille näkymätöntä. Että siihen sisältyy tietysti näitä yleisiä asioita, niin kuin rukous ja tämmöinen niin kuin toisten kuormien kantaminen, mikä ei aina näy välttämättä sitten muille ihmisille, mutta sitten on myös tämmöisiä, että joku voi saada sitten tämmöisen kahdenkeskisen sanoman jollekin, ja se on vaan sitä yhtä varten siinä tilanteessa, ja hän käy sen sanomassa. Tai sitten joskus se voi olla vaikka ehdotus, että lauletaan joku laulu tai luetaan joku sananpaikka tai joku muu. Että siinä on niin paljon mahdollisuuksia, millä me saadaan rakentaa myös toisiamme. Että silleen haluaisin ihan kannustaa vaan kaikkia, että kun me tullaan yhteen, niin ei meidän tarvitse tulla siihen tilanteeseen velvollisuuden tunnosta eikä pakosta, vaan se on vapaaehtoista. Perustuu rakkauteen, että niin paljon Jumala on meitä rakastanut, että
mekin sitten saadaan rakastaa toisiamme ja sitä kautta Jumalaa. Ja tää, että kaikki toimii hengen johdatuksessa, niin se on siinä se ykkösjuttu, eikä niinkään se, että me toimittais ihmisten mielen mukaan. Tämmösiä ajatuksia, ja tää laulun synty oli silleen aika erikoinen. On joitain muitakin lauluja tullut suhteellisen äkkiä, mutta tää tuli yhtenä päivänä, kun olin menossa kokoukseen siinä illalla, niin iltapäivällä tunsin vaan sisälläni sen, että itse Herra rupeaa puhumaan ja rupean kirjoittamaan tätä ylös, niin siinä ei mene kuin varttitunti, kun kirjoitin tämän, ja sitten tähän tuli tämmönen sävelmän tapanenkin hyvin helppo. Ei ole kuin 3 sointua tässä laulussa ja on silleen niin kuin yksinkertainen laulu, mutta toivottavasti tämä sanomakin on myös silleen yksinkertainen ja helppo sisäistää kaikki. Että jotenkin koin tämä, että tämä on suoraa puhettavaa Jeesukselta itselle ja meille kaikille. Että kun me tullaan siihen yhteiseen tilanteeseen, niin me tullaan siihen Jeesuksen eteen silloin kaikki, ja me ollaan siinä ihan tasapäisiä ja tasavertaisia ja kukaan ei ole toistaan parempi. Ei auta mikään tittelit eikä tittelittömyydet, että me ollaan kaikki ihan sama arvoisia. Ootte lapseni yhteen tulleet taas uskosta rakentumaan. Olen luvannut teitä johdattaa aina eteeni tulla saa. Teitä kaikkia tahdon koskettaa, hengellä virvoittaa. Kuinka rakkauteni teissä syttyä saa, tahdon teidät omistaa. Mitä mukaasi tänne tänään toit, mitä muille sä antaa saat. Teille kaikille lahjani antanut on, älä yhtään sä arkaile. Vaikka joukossa Herran omien ei itsestäänselvyys oo, se tulos on monen rukouksen, monen itkun ja huokauksen. Jos te todella haluatte eteenpäin uskossa kasvamaan, käytä aikaasi yhä enemmän minun kanssani olemaan. Kunnioita toista omaani, puolestaan kuollut mä oon. Siitä maailma teidät tunteva on, rakkaus suuri voima on. Muista lapseni, teidät valinnut on, toisten puolesta taistelemaan. Sulle varusteet kaikki valmiina on, käy niitä sovittamaan. Oota mielellä nöyrällä henkeäni, että täyttää mä teidät saan. Ihmeet ja merkit seuranas on, kun käyt sieluja voittamaan. Oota mielellä nöyrällä henkeäni, että täyttää mä teidät saan. Ihmeet ja merkit seuranas on, kun käyt sieluja voittamaan.
pelastamaan. Näin suuri juttu meille on luvattu, että kun me Herraa vaan saadaan seurata ja näin seurakuntanakin, niin yhdessä huutaa hänen puoleensa ja ennen kaikkea tämä, että me rakastetaan toisiaan, niin siitä meidät tunnetaan ja se on paljon suurempi todistus kuin se monesti, että me puhutaan Jeesuksesta ja kerrotaan näistä asioista, niin monesti se voittaa sen suun tunnustukseen kumminkin se, että käytännössä ihmiset näkee, että me ollaan Jumalan lapsia. Näitä molempia asioita tarvitaan. Se suun tunnustaminen, mutta se käytännön elämä, että me ollaan yhtä hänessä, rakastetaan toisiamme. Rakastetaan myös niitä ihmisiä, jotka on vielä tässä maailmassa ja monen huolen ja murheen alla ja syntien alla. Niin tämä yhteys auttaa meitä, yhteys Jeesuksessa, yhteys toisiimme. Tämmöistä sanomaa tällä kertaa. Nähdään sitten taas viikon päästä. Moikka!